Stark on ollut vahva vuodesta 1868. Me uskomme, että jokainen asia, jonka rakentamiseen osallistumme, tekee meistä jollain tapaa vahvemman. Vahvaksi ei synnytä, vahvaksi tullaan. Meidän, jotka elämme rakentamisesta ja rakennamme elääksemme, on syytä olla ylpeitä. Rakennamme paljon muutakin kuin taloja, tiloja tai tilaustöitä. Rakennamme koteja, asuinalueita, työpaikkoja, yhteiskuntaa. Heitämme lisää löylyä rattaisiin, mutta ennen kaikkea rakennamme itseämme pala palalta vahvemmaksi. Jokainen työmaa tekee sinut vahvemmaksi. Kiitos, että olet mukana. Stark. Reilusti rakentajan asialla.